Ja siellä odottavatkin jo Uljas ja Miss Amanda vuoroansa. Sitten mulla olisi vielä yksi temppu, mutta minä en muista mikä se on, niin mä soitan taas sille Amandalle. Mitä se sepä sitten oikein on? Ei sitä näy täällä, ei millään. Hallo. No niin, minä tässä taas. Onko sepä näkynyt? Täällä näy, ei kerta kaikkiaan täällä, ei näy yhtään harakkaa. Mihin ihmeeseen se nyt se sepä sitten joutui? Mikä se oli se temppu, mikä oli vielä se yksi maailman pallihommat ja muut tässä kaikki tehnyt? No se on se Uri Kellerin lusikkatemppu. Eikö sä muista mitään itse? Niin, se oli se Uri Kelleri. Niin Uri Kelleri, joo. Niitä lusikkahommia, joo. Tehdäänpä semmonen sitten. Hei! Se on Uri Kellerin temppu. Uutinen se viimeinen temppu meillä tässä. Ja oikeastaan minä olen tämä temppu opettanut sille Uri Kellerille. Eikö sille Uri Kellerille se? Vaan varasti sen sitten multa ja se meni maailmalla ja nousi hirviä rikkautta. Ja minä jäin sitten olemaan näppäjä niin kuin perinteiseen kuuluu. Paamies se Uri Kelleri. No niin. Tässä mulla on 4 tämmöstä ruokalusikkaa, tavallista ruokalusikkaa. Otin kylmäseltä. Nämä, en huomannut. Nämä menneet tässä ihan pilluuseen nämä lusikat tässä hommassa. Kun tässä pitää sillä tavalla lämpöä antaa näille tähän varteen. Sehän taipuisi ihan niin vaan se lusikka. Tällä lailla se Uri Kellerikin niitä hommia tekee ja rikastui sitten aivan hirviästi sillä hommalla. Ja meikäläinen jäi olemaan näppäjä. Tää on oikeastaan lusikoita. Tehdäänpä tämä tällä tavallisella lusikalla tämä yhdessä kokkeilla. En mä tiedä onnistuuko, mutta saan sitä ihminen kokkeilla. Ei olisi uskomaan, että tämmöinen taikuri tuli. Nyt se katkesi aivan yllättäen tämä lusikka. Melko hyvä taikuri minä. Oh.